Moikka ja tervetuloa Villi Yrttihaasteen viimeiseen päivään. Eli tänään mä ajattelin käydä läpi ihan voikukkaa ja mä tiedän, että varmaan kaikki tunnistaa voikukan. Siinä ei ole silleen mitään ihmeellistä. Mutta se mitä moni ei tiedä, niin on se, että jos haluaa tehdä esimerkiksi voikukkakapriksia, niin nämä nuput pitäisi kerätä tässä vaiheessa. Eli ennen kuin ne on kertaakaan auennut, niin nämä pitäisi kerätä. Silloin ne on kaikista parhaimmillaan. Ja sitten voikukan näköislaji on syysmaitiainen. Siinä on hyvin samankaltainen on tämä lehtiruusuke, mutta ei ole ihan näin sahalaitaiset nämä lehdet. Ja sitten syysmaitiainen on semmoinen, joka kukkii vasta syksyllä. Niin se on siinä mielessä helppo tunnistaa voikukasta, mutta lehtissä saattaa erheentyä, jos sitä ei tiedä. Ja voikukan lehdistä vielä sen verran, että mitä pyöreämpi se voikukan lehden muoto on, niin sitä pehmeämpi se maku on. Eli tämmönen sahalaitainen on sitten huomattavasti karvaampi. Eli tämmöisiä juttuja tänään. Toivottavasti oot saanut uutta tietoa Villi Yrttihaasteen aikana.